Auttakaa! Soita Samille! Soita palomies Samille! Noi! Hälytyksen kun Sami saa, silloin töihin kiiruhtaa. Apua jos tarvitaan, niin hän saapuu auttamaan. Nyt tietä antakaa, väistäkää, hän päivän pelastaa. Palomies Sami on verraton, hän meidän sankari on. Saapuu aina auttamaan, oltiin sitten missä vaan. Palomies Sami ryhmineen ei jätä ketään pinteeseen. Nyt tietä antakaa, väistäkää, hän päivän pelastaa.